tahduttaa näitä. Janna sanoikin, että se on ihan lahjakas poni. Mitä? Janna sanoikin, että se on ihan lahjakas poni. Se on aina helpommin sanottu kuin tehtävä tästä kisasta. Niin vaan. Tästä näkee, että pitää katsoa. Jos me äläkin on pikkuhiljaa. Laukan jälkeen hiipaukaa taas. Joo. Joo. Ja sit näkee, että se vähän niinku, siis se ei niinku, mä en tarkoita, että se pikkusen niinku näkee, että se vähän se on jännä paikka aina. Noihän on hyvä, jos se liikkuu, mutta jos se liikkuu, niin se on ihan torta. Se kato aina niin arpapeli sen. Minkä pitää nyt torta? Oo, se on 11. Se on niin vaikea ja sit siinä on se laukka. Se on tosi torta. Sillä on siis ihan hirveän hyvä laukka. Mutta se on ihan, sen pitää mennä kovaa ja iso. Se ei osaa, tai se ei, siis pitäisi saada oppimaan, että se kantaa sitä laukkaa. Se ei, sit on selkärit pitää käydä nuoreen, niin sit on sen jälkeen. Se on tosi vaikea laukka. Sitten siinä on sellainen askel, että siinä on niinku, sen ravi on sellainen, mä muistan kerran kun Jaana tuli kisoihin, sit se tajusi niinku, se katsoi sen, me oltiin Ruhitjärvestä, se sanoi mulle, että eipä sä voi edes istua, kun se heittää sut ihan tossa. Se on siis niinku, siinä on vaikea liike, että se on niinku, sit jos se jännittyy yhtään, ja sit se suurimmaksi osassa jännittyy, nyt se on mennyt aika hyvin mennyt viime viikolla. Sen kanssa on tahkottu kuule kisoja. Ja ensimmäinen 2 vuotta hypittiin pystyyn, pompistiin, pukitettiin, tehtiin ja kaikki mahdollinen. Vasta viime vuonna, kesän lopussa se alkoi mennä sellaisia kisoja, että se ei pukittanut laukassa. Joo, siis vuosikausi on saanut tehdä sitä työtä, että se niin oikeesti. Niin. Joo. Joo, kyllä. Kuinka yrittää. Ei ne on niin yksinkertaisia. Joo. Niin kuin niillä usein on. Ei sillä luonnolla Ei kun ponet on just kuule sikaviisaita. Ne on kuule ihan sinua viisaita. Ne osaa huijata ratsastajaa mennen tulle yleensä. Ne on sellaisia. Ei Frekki enää tule. Niin se vie. Niin. Näin on. Niin. Aina välillä käytiin. Niin. Kyllä. Hyvä! Mä lähden vaihtamaan kamoja. Seuraavana lähtövuorossa